Tervetuloa treenaamaan keskivartaloa. Meillä on tulossa 5 liikettä. Välineeksi tarvit joko jumppapallon tai sitten posun. Liikettä tehdään aina 30 sekuntia ja siitä sitten aina reippaasti siirrytään seuraavaan liikkeeseen. Eli 2,5 minuuttia tiukkaa työtä keskivartalolle. Laitetaan kello käyntiin ja lähdetään treenaamaan. Ja ensimmäisenä liikkeenä vatsarutistus. Ollaan valmiina aloittamaan ja käyttöihin. Hartiat rentona. Pallon ja posun päällä tehdessä voit pikkusen ajatella, että lantio pysyy paikoillaan. Saat sieltä vielä pikkusen tiukemmin tuntemuksia vatsalihaksille. Omaan tahtiin. Hengittelet vielä 10 sekuntia. Kädet ristissä rinnalla tai sitten tuolla niskan takana, miten vaan on mukavampi. Viimeinen toisto ja vaihda vuorojalan nosto. Eli edelleen sulla yläkroppa siellä rutistaa ja vuorojalkaa nousee. Taas koita kontrolloida sun lantio. Se pysyy siellä paikoillaan 15. Vatsa alaosat aktivoituu, yläosat aktivoituu. Rutista vielä viimeiset toistot ja aika. Sitten jatkamme tupparutistuksella. Tai et lähdet ojentaa jalkoja ja koukista jalkoja. Vaihtoehtoisena sä voit pitää myös tasapainon. Markus tuossa vieressä näyttää. Alkaa tuntua vatsassa, puhuminen rupeaa olemaan jo vähän vaikeeta. Ei se mitään, 10 sekuntia. 4, 3, 2, 1. Käänny lankkuasentoon, nopea kääntö vaan. Täältä lähdet liikuttaa itseäsi hallitusti eteen taaksi. Olkanivelestä, jännitä vatsa, hengittele. Kevyesti vedä napaa kohti selkärankaa. Joko tuntuu? Markus tuossa mukavasti tärisee. Onneksi sille on mikkiä. Viimeiset, jatka vuorikiipeilijä. Eli sivukautta lähdet tuomaan polvea kohti sun kainaloa. Kato nyt, että sulla on olkapäät suoraan kyynärpäiden yläpuolella. Loppuun asti 15. Peppu pysyy alhaalla. Jännitä koko ajan vatsa. 4, 3, 2, 1 ja aika. Sitten sä voit pitää noin minuutin verran palauttelua ja tehdä uudelleen tämän saman kierroksen vaikka sitten 3 kertaa. Kato, että missä kohtaa loppuu poverit sun keskivartalosta. Moikka!